Mennään tuonne vuoren päälle. Jos sinne pääsee, niin meistä tulee ensimmäinen sudenkorento Mount Everestillä. Kelakkaa miten coolia. Kiitos! Metsi on pakpa. Ja jäljätkystää Drunk on Nectar. Ja mä vähän omalla lailla levutin tätä. Ja voin sanoa, että se on aika tuskaista. Mutta sain viimeisen tehtävän, että mun pitää saada viimeinen koko. Ja mun pitää jotenkin tappaa Dragonfly. Kyllä vain, se kauhea otus, mitä tappoi mua siinä alussa koko ajan. Nyt mun pitää kostaa sille otukselle ja tappaa se, eli suureen korentoon. Jos mennään oikein, niin täällä pitäisi olla surri aina jonkun kimpussa. Ja sit mun pitää kasvaa viimeinen koko. Ja sitten ehkä me saadaan tehdä omia poikasia. Se olisi aika perfecto. Onhan suureen korento vielä täällä se punainen viiva katos. Okei, se ei ole täällä enää. Hei, dude! Älä pakene mua! Mua ei saa paeta! Mä olen hyppy, pontsu, hämähäkki! Mä en katso hyvällä sitä, että sä pakenet mua! Miten mä saan sen kiinni? Toi näyttää siltä, että miten? Millä ilmeellä? Sillä on niinku ruokaa suussa. Noin, mä hyppään tänne ja sitten... Ei, mä en Mä etän hypätä sen päälle, jos mä onnistuisin tässä touhussa. Hakuna matata! Laulu. Stupido on! Mä sain sen kiinni! Mä syön sen! Mä itan sen! I kill it! Hui, mä tapoin sen! Mä oikeesti tapoin sen! Kattokaa mua, mä tapoin sen. I'm so bad! Ja nyt mä imaisen sen kuoliaaksi. Ja nyt mä tapan tänkin, mitä se äsken saalisti. Ja nyt! No ei se kauaa vaatinu. Mä voisin balloonata. Katsotaan sitä ilmansuuntia ja sitten taas kohotaan ilmaa. Mä en tiedä, minne mä oon menossa. No niin, nouse. Hyvä. Miss mun pesä on? Mun pitäis huilata mun pesä. Mä en tiedä, miss mun pesä menee. Mun pesäni menee tuolla noin, joten lennä sinne päin, please. Mitenkäs tämä lopetettiin? Spacella. Ei tuolla mun pesä, mä voin lentää tänne päin. Ja nyt sitten me mennään meidän pesään ja me muututaan meidän maman kokoseksi. Ja sitten toivon mukaan reikälehti soikoon. Mä saan tehtyä omia poikasia ja sitten me vaihdetaankin jo ötökkää. Voi nyt räkä, tottele mua. Ja mä oon tosiaan vaihtanut pesäpaikkaa, mä en sinne entiseen pesääni mahtunut enää. Noni, mä rupeen molttaamaan. Pumppa, you can do it. Pumppa. Ja sit mennään metsästämään miehiä. Tai jotain muuta vastaavaa. Noniin, pääsikö sieltä? Pääsin sieltä! Jee! Mä pääsin sieltä ja pääsis mä nyt ulos täältä. Miltä mä näytän? Mä näytän en mä kyllä vieläkään näytä mamalta, mutta metaphor is victory! Mitäs? Okei, seuraavaksi on niinku sitten puolison etsimästä. Sitten me tanssitaan ja näin. Siis mitä, meinaatko sä sitä, että... really? Really? Niin, tää on niin alkukehittäjällä, että hämähäkillä ei voi tehdä vielä poikasia. Mun life callsit loppuivat! Voitko kävellä ylös? Eli mä veikkaan sitä, että nyt pitää odottaa päivitystä, että mä voin tehdä tälle tyypille poikasia. Mä näin äsken leppäkertua, jos mä näin oikein. Mutta kai me sitten tallennetaan jälleen kerran ja vaihdetaan ötökkään. Eli me päästiin hämähäkillä melkein loppuun asti. Se on miespuolinen se musta, okei. Minkäkään mä haluaisin seuraavaksi täällä on. Kyllä vain, minä tahdon tämän. Ei tämä näin. Nyt me pelataan tällä sudenkorennolla, joka aiemmin kiusas meitä. No, nyt sen sijaan, että mua kiusataan. Eli toisin sanoen mä heräsin heti tästä näin. No mä menen pyydystämään jotain. Eli tässä ei oikeastaan ollut mitään semmoista niinku pahemmin mitään heräämistä. Syönkö mä äsken itteni? Hyi disgusting! Syönkö mä sitä? Kyllä sit se syö sitä. Kattokaa miten se sulattaa sitten pikkuhiljaa sillä se sulaa. Se syö sitä niinku pala kerrallaan. Toi näyttää multa tosi paljon. Mua huolestuttaa. Syönkö mä itteäni? I don't like it. Syöks mä mun spideria tässä?
Mutta on jotenkin huono olla, kun katon, kun tää syö hämähäkkiä. I don't know why. Mä oon tosi ällättävän näköinen, by the way. Kattoko tuo kasvia? Mä näen, kun se aukeaa. Nyt on tosi crazyltä, kun se aukeaa. Noinko ne kasvit oikeesti? Mitä? Ui, kauhea. Sijätikö sä sen pää? Ei, kun sä et syö sen peppua. Okei, se on tosi oudolta, mutta no, let's fly! Varota, että toi huitase meitä toi lehti, ja sitten tälle. Tossa lensi joku, mä en tiedä kuka siellä lentää. Täällä on jotain myrkyllisiä asioita lentämässä, mä haluan syödä sen. Oli se myrkyllinen tai ei, niin mä haluan sen. Mä haluan syödä sen matomatalan. Aivan idiot! Mä en voi iitata sitä, okei. Okay. No mennään koittaa syömään tuo. Tuo näyttää tosi herkulliselta. Ne on kiusannut mua aikaisemminkin. Mä koitan syödä sen. Onnistuinko mä tässä? No tää on aika helppo. Siis... Tää on tosi helppo tällä syödä. Ei ihme, että mä kuolin niin usein sillä hämähäkellä. Tää vaan tulee se... Mä rupesin katsomaan, että se ei sula ollenkaan. Tuolla menee heinäsirkka. Mä katsoin, mikä perhonen siellä menee. Ja mä oon sitä mieltä, että ensi jaksolla... Kirjoittakaa kommentteihin niin kuin näin valmiiksi, että haluatteko nähdä ensi kerralla mehiläisen elämää vaiko heinäsirkan elämää? Se kumpi saa enemmän ääniä, niin sen mä valitsen. Eli heinäsirkka vai mötiäinen eli mehiläinen? Tell me! Nyt mä voisin seuraavaksi mennä perhosen kimppuun. Voiks mä syödä perhosta? Eiks mä vois syödä perhosta? Mitä? Kyllä mä voin syödä perhosen. Mä ajattelin, että mitä ihmettä, etteikö mä voi muka syödä perhosta, mutta kyllä mä voin... Mitä syödä pienempiä kuin minä ja... Onks sä paha? Syöks sä mut? Hui kauhia. Onneks... tai perho... so disgusting. Mä en tykkää perhosta. Niillä on kauniit siivet, mutta muuten on tosi yököttäviä. Ei tällä ei nähtävästi ole kovin paljon vihollisia täällä surenkorennolla. Ainut vihollinen on niinku... hämähäkit. Nothing more. No ihan cool, ihan cool. Tää vaan syö tosi hitaasti. Koitetaanpa nyt sitten lentää. Kuinka kauas me voidaan lentää täältä? Vois me niinku lentää tonne puiden alueelle? Niinku, this is interesting. Vois me lentää tänne? Mä voin lentää tänne. What? Mä luulen, että se alue loppuu, mutta ei se ei loppunutkaan. Me ollaan täällä. Cool. Voiko tätä löytää jotain salareita, ainakin nää puutokot? Voiko mä lentää tää puuta päin? Mä lensin läpi, okei. Okay. Ei tällä toisi... Ui, siellä on vuori. Kuinka pitkään mä voin lentää täällä oikein? Niin kuin se... Lennä. Mä oon aika pieni oikeastaan. Mennään tuonne vuoren päälle. Jos sinne pääsee, niin meistä tulee ensimmäinen surenkorento Mount Everestillä. Kelakkaa miten coolia. Mitä tapahtui? Hui kauhia. Lopas tommosia... mä oon väsynyt. Hei, dude, sä et voi olla väsynyt. Nouse ylös. Sä gonna die. Hui. Okei, me nukutaan yön yli. This is so random. Me nukutaan yön yli. Mä sain äsken jonkun halvauksen, kun mä säikärin, että vaatisiko ne häpeen. Mutta okei, me ollaan fine. Täällä sataa vettä. It's not so fine. No nyt on aamu. Voinko mä herätä? Mä voin taas herätä ja lentää ja matka jatkuu kohti Mount Everestiä. Mitä nyt tapahtui? Okei, tää peli päätti, että hei, missä sä oot oikein menos? Vai mitä ihmettä, missä mä oon? Mä en pääs sinne vuorelle, se laittoi mut takaisin tänne. Mä oon niin lähellä yhtäkkiä, se laittoi, että hei, mene tänne. I'm so sad now. Mä sit oon mennä sinne, mutta mä yritinkin menee tänne. Vois mä syödä täällä jotain maitoa? Mä en voi syödä mitään maitoa. Mitä sä kevingut siellä tietokoneessa tapiot? Vois syödä täältä jotain? Mä voin syödä taas A. Mikä ihmeen A? Hold space! Hold T! Mitä? Niin mä taas hämähäkki! Why? Mä taas tapoin hämähäkin. Muuten mä en löydä niitä ikinä. Ja nyt kun mä pelaan tällä, mä löydän koko ajan. Niinku Nyt, miksi mun pitää niinku... Eikä mun pitää ilmassa. Ja nyt mun pitää täällä. Nyt mä syön sen niinku se... you're gonna die, stupido. Rip mun hämähäkki taas toistamiseen. Mut vähän sad, ettei täällä surenkorin olla semmoista niinku baby-vaiheesta aikuiseksi niinku hämähäkillä. Mut toivotaan, että joko mehiläisellä... tai heinäsirkalla, että niillä olisi, koska se olisi niinku aika perfecto, saatais niinku vähän niiden elämän kokemusta, koska
kaikilla näillä on se baby-vaihe, mutta tästä syystä, että tällä ei ole vielä tehty sitä. Ja niin kuin sitä, että nyt odotellaan, että hämähäkeet tulee se munimisvaihe. Onko edes heinäsirkalla sitä tai muilla? No, let's see. Mä en tiedä, pitää koittaa. Mun käsittääkseni ainakin perhosella taitaa olla, mitä mä oon menukuvia nähnyt. Mutta kertooko kuitenkin kommenteissa, että heinäsirkka vaiko mehiläinen? Ja sitten kommentteiden, että kumpi on enemmän, niin sen perustaa sitten, mitä sä teet. Ensi jaksoa sitten pelataan jommalla kummalla, riippuen onko niillä sitä elämän kiertokulkua koodattuna. Mutta tässä tykkäsitte, muistakaa painaa Motti YouTube-kanavalla, muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata niin merkkiin, se on 1600 plus pelivideota, ja tältä erää se olisi moikka! What are you doing, my friend? You are so weird!